Terve, minä olen Asko ja tervetuloa Lököverkkaritallin pariin. Tällä kertaa jatketaan Audin kimpussa ja siitä mihinkä viimeksi jäätiin, eli aletaan laittelemaan tuo jakopääremmi paikalleen. Mitään muuta suunnitelmaa ei taas ole, mutta katsotaan mihinkä päädytään tämän jakson jälkeen. Ei siitä, aletaan saman tien hommiin. Uusi kiristäjälaakeri ja uusi hihna ja sitten on tämä systeemi. Tuo reikä mikä tuossa on, niin se pitäisi ilmeisesti tuo putki mikä on tuossa, niin se pitäisi tulla sieltä. Minä en vain tiedä, että mihin kohtaan se pitäisi tulla, kun tuleeko se tänne näinkin kauas vai mihin se tulee, mutta sepä nähdään sitten, miten se pitää laittaa. Minä alan sen nyt laittaa tuon ainakin tuonne ensiksi kiinni ja sitten katsotaan miten tuo hihina pitäisi laittaa. Jakohihina olisi nyt paikallaan ja suht koht vielä sitä pitää tietenkin kirjaa laittaa. Ja se reikä mikä tässä oli, niin eihän se sitä putkea varten ollut, vaan täällä on ihan pultti mitä varten se reikä on, eli se pitää tuon kiinnikin. Ja mä otin nuo nesteet turhaa ulos, tai no turhaa, ei se nyt sinänsä ole turhaa. Mie varmaan käytän ja katon samalla tuolla olevan sen lämpötila-anturin. Se on ilmeisesti semmoinen, että se aika useasti näistä menee rikki. Ja sitä sanottiin, oliko se nyt monivika-anturi vai mikä sillä oli nimitys, mutta joka tapauksessa, jos se olisi vaikka syynä siihen, että miksi tämä ei käy kunnolla. Ja minä nyt varmaan pystyn sen käyttämään poiskin nätisti, että sieltä ei nesteitä tule pois, niin minä nyt sen samalla tässä katon. Ainakin sen, että kuinka vanhan näköinen se on. Ja sitten tämä pultti, minä luulin, että tätä pulttia saisi melkein joka liikkeestä tyylin tarvikkeena, mutta kovin hankala tuntuu olevan. Febillä oli joku pultti, mutta siitä puuttuu tämä kaulus. Mie en tiedä, onko sillä mitään merkitystä. Ja sitten BMWllä on samanlainen pultti, mutta en tiedä, onko se sitten helpompi saada. Se ei ole kokonaan kierreosuutta siinä, mutta sillä nyt ei ole mitään merkitystä, koska ei tämä kierre tuonne perille asti mene muutenkaan. Täytyy nyt laittaa kuitenkin tällä pultilla se hollille tuo pyörä tuohon ja vaihtaa sitten jossakin vaiheessa se. Oli niin kauhean näköinen tämä, kun se oli niin ruosteessa tuo, niin minä kävin sen nyt puhaltelemassa tuossa sillä minun 6 euron hiekkapuhaltimella. Ja suuri osa ruosteesta lähti pois ihan hyvin. Tuo on tosi tyly, tietenkin täältähän ei pääse hiomaan oikein millään. Niin minä nyt käytän vielä, mulla on tätä deoxgeelia tässä, niin minä laitan tätä vielä tuonne ja sen pitää vaikuttaa semmoisen tunnin verran vähintään tuossa. Minä vähän sitä lämmitän kuitenkin, tämä on ihan jäässä nyt, kun mä olin tuolla ulkona kävin puhaltamassa sitä, niin vähän lämmitän kosanilla nätisti. Sillä vaan, että se tulee niin käenlämpöiseksi ja sen jälkeen lyön tuon ja odottelen tunnin. Ja katsoa sitten, jos lähtisi tuo ruoste pois, saisi maalata tämän. Sama tehdä tämäkin nyt tässä vaiheessa, kun se kerran on irti, niin maalata tuo. Deoxgeelit on nyt vaikuttanut ja mie sitä vähän teräsharjalla harjasin ja kävin tuossa pesäasemassa ja se ottaa heti sitä ruostetta tuonne pintaan tuommoista kevyttä, mutta siinä kun olkoot, mie nyt sen vielä rasvan poistolla pyyhin ja sen jälkeen mie lyön siihen epoksit tuonne ja sitten sen jälkeen kun se on, epoksi on kuivannut, niin vetään siihen vähän spräymaalia vaan pintaan. Hihnapyörä olisi nyt maalattu ja mie löin siihen pari kerrosta vaan mustaa maalia, tämä on kuivannut varmasti. On se nyt ainakin vähän paremman näköinen, mitä se oli. Ja täytyy nyt alkaa sitten lyömään kassaan tuohon niitä suojasysteemeitä paikalleen ja varmaan kirimään hihinaakin jo oikean kireyteen. Ja
vaihtaa sitten vaan se pultti, kun sen saa sen uuden pultin. Sen pultin pystyy ilmeisesti kuitenkin, minä tuossa katsoin, niin pitäisi pystyä käyttämään vissiin toisenkin kertaan, mutta en minä nyt uskalla, kun minä en tiedä kuinka monta kertaa tuo on käytetty tuo pultti ja se oli vähän nylvääntynyt se pää siitä, niin mennään nyt varmalla linjalla senkin puolesta. Ei siinä, meillä on nyt laittaa noita systeemeitä tuohon paikalle. Pieniä ongelmia tuon suojan kanssa nyt. Tässä on erilainen vesipumppu, mitä normaalisti, tai siis tuo vesipumpun ratas on erilainen, eli se ottaa kiinni vähän sen. Tuossa on tämä on tämmönen ulkoneva, miksikä nyt sanotaan, tuommoinen ellipsin muotoinen tuo ratas tuossa. Niin tämän suojahan nyt ei tietenkään mene, kun se ottaa tuohon kiinni ja tuolla näkyy nyt, saako sitä tähän kameraan, niin näkyy tämmöiset jäljekin, mihinkä kohtaa se tulee suunnilleen. Niin mie en tiedä nyt, kun me kerran ostin jo tämänkin suojan, niin mie en tiedä, että tekisinkö mie nyt sillä, että mie tästä vaan lämmittäisin tätä ja painasin tähän semmoisen patin, että se mahtuu menemään tuohon. Vai mitä mie tuon kanssa tekisin, mikä olisi järkevin vaihtoehto. Ja tämän ostin ihan sitä varten, että mie saan tuon suojan tuohon paikalleen. Ja nyt mie saa sitä tuon vesipumpun takia. Ja mie nyt välttämättä tätä vesipumppua alkaisi vaihtaa, koska se on kohtuu uusi tuo pumppukin ja mie en nyt oikein tiedä, että onko siinä mitään järkeä, että mie vaihan sen takia vaan, että se ratas on erilainen siinä. Täytyy nyt miettiä tässä. Toisaalta meikäläisen tuurilla se on kuitenkin se vaihtoehto aina, että siihen joku kivi lentää ja hihna menee sen takia poikki tai joku muu systeemi tapahtuu tuossa, mutta mietintään menee nyt tämä homma. Taas on perjantai-päivä ja mä tässä viikolla kameroiden ulkopuolella värkännyt tätä suojaa tässä ja yrittänyt saada tämän mahdollisimman hyvin sopimaan tuohon. Ja tehin nyt tähän tuon patin, ihan kunnollisen patin siihen vesipumppua varten. Tuosta vähän otti lämpöä liikaa ja kiehahti ja meni kovaksi ja lähti palanen pois, mutta se nyt ei periaatteessa haittaa yhtään mitään siinä. Sitten me jouduin vähän muokkaamaan tätäkin suojaa, kun se singahti tuo muovi tuosta, niin se ei enää vastannut tuonne. Me jouduin laittamaan tuohon pikkusen lisää peltiä hitsaamaan ja sitten tämä tukirauta, mikä tuossa on, niin siihen jouduin tekemään kans pikkusen ylimääräistä. Ja me on ne nyt maalannut tuossa ja nyt olisi tarkoitus laittaa paikalle, mutta ei siinä, meillä on laittaa nuo nyt paikalle ja katsotaan sitten, miten se menee ja mahtuu tuo suoja. Suojus olisi nyt paikallaan ja me on tuossa kirinnyt tuon jakohihnan suht koht sopivaan kireyteen. Minun täytyy vielä käyttää tuo kuitenkin pois ja katsoa vielä se kireys tuossa. Minä en nyt luota itteni yhtään. Mutta kun tämän patin nyt tähän teki, niin se tosiaan tämä pikkusen venähti, eli sujuu niin tavallaan tuonne ylöskäsin. Niin me jouduin tuonne tekemään semmoisen 2-3 millin lisää tavallaan palasen tähän peltiä, että se pysyy varmasti tuossa. Ja sitten tähän tukirautaan mietitään, mitä varten tämä on tämä tukirauta tässä, mutta siinä on kuitenkin olemassa tämmöinen kiinnike yksi, niin minä hitsasin sinne taakse vähän lisää palasta, että se ottaa nyt sitten niin kuin tavallaan tuohon kiinni, eli tämä suoja ei pääse painumaan enää tuonne moottorin käsiin yhtään enempää, niin se tavallaan pitää sen nyt siinä paikallaan, missä se pitää ollakin. Sitten kun sen panee käyntiin, niin sittenpä sen näkee ja kuuntelee, että osuuko se mihinkään. Käyttää vaikka tuon suojan pois vielä ja katsoo, että onko se hihna johonkin hinkannut sinne. Mutta tämä oli tässä tämä homma. Sitten mä ajattelin seuraavaksi, kun mulla olisi... Täältähän puuttu se teline, tai siis kaasujousi tästä
konepellistä. Eli tässä on ollut semmonen palanen. Minä tilasin senkin samalla tuolta TR-shopista, kun minä tilasin muita osia. Eli tähän pitäisi tulla tämmönen palanen. Tuohon noin hitsata kiinni. Se on jossakin tuossa ollut. Ja tähän tulee kaasujousen toinen puoli ja konepelti on sitten taas vastaava pikkusen erilainen tämmönen samanlainen tukirauta, mihinkä tulee sitten se toinen puoli. Mä ajattelin, että jos minä tämän nyt laittaisin kuitenkin tähän, minä nyt ensiksi tuosta rälläköin nuo vanhat hitsausnöölit pois ja sen jälkeen kato, jos laittaisi tämän tuohon. Sillä välin kun tuo kuivasi tuolla, minä laitoin tuohon vaan sinkkispreitä vähän sen molemmille puolille, sekä tuohon palaseen että tuohon, mistä minä hioin nuo nöölit pois. Niin mä otin tämän nyt samalla pois. Tämä oli se mikä multivika-anturi vai mikä mahdollinen. Minä nyt vaan halusin katsoa, että montako liitintä tässä on. Ja tässä on 3 liitintä ja tämä ilmeisesti on kuitenkin niin sanottu parempi malli siitä anturista, mikä näissä on. Eli tässä voisi olla ilmeisesti se nelinapainenkin, joka on vielä herkempi formeitten perusteella olemaan vikainen anturi. Tästähän ei tiedä, mutta se oli ainakin aina täynnä vettä tuo liitin tuolla, kun mä oon pessyt tätä moottoria, että sekään nyt tietenkään ei varmaan auta siihen asiaan, että jos tässä jotakin vikkaa on, tai oliko siinä vikkaa tai ei, mutta ei se liitin nyt kuitenkaan saa uida veessä. Se on semmoinen kuppi, se mikä tulee tähän tavallaan päälle, semmoinen kumikuppi, niin se kuppi oli täynnä vettä, kun mä oon pessyt tuota moottoria. Että semmosia pieniä juttuja. Mutta eikä siinä. Minä laitan tuo varmaan takaisin ja nyt se on tarkistettu. Aika vanhan näköinenhän tämä on, mutta en minä nyt tiedä, liekö se on rikki vai ei, mutta sen näkee sitten. Täytyy alkaa nyt hitsaamaan tuo kuitenkin tuolta. No niin, päätetäänpä tämä jakso nyt tähän. Minä viime viikon lauantaina aloin kuvailemaan ja nyt on seuraavan viikon perjantai. Ja ilta on siinä vaiheessa, että minä lopettelen nämä hommat nyt tältä illalta ja jatkan sitten ehkä kenties huomenna. Mutta tässä on hyvä vaihe lyödä poikki tämä systeemi. Mutta nyt on saatu kuitenkin vaihdettua tuo hihna. Hihna pitäisi olla suhtkot oikeassa kireydessään. Kotelo on nyt muokattu sillä lailla, että se menee tuon vesipumpun kanssa paikalleen ja konepellin tuki tai tavallaan sen kaasujousen tuki on nyt tuolla hepissä. Se pitää vielä testata, että se sopii varmasti tuon konepellin kanssa ja sen jousen kanssa siihen oikein. Sitten minä vaihoin vielä tuon raitisilmasuodattimen kotelon tuohon, koska tuohon vanhaan koteloon ei saa enää uutta raitisilmasuodatinta. Niin se meni nyt sitten vaihtoon myös. Mutta tämä kulupuoli, me tein lunttilapun. Mitä minä olen muistanut tässä ottaa huomioon ohjaustehostimen letkut ja panio, nuo tiivisteet, mitkä me on laittanut jo tuonne paikalleen, ne oli 4 ja 40. Tuo hihnosuojan, eli moottoripuolen suoja tuohon jakohihnalle oli 39 ja 21. Hihnomakso 10 ja 52. Kiristimen laakeri tai se rulla oli 20 ja 48. Tuo konepellin alapidike 16 ja 96. Raitisilmasuodattimen uusi kotelomakso 15 ja 26. Ja uusi suodatin 4 ja 13. Ja postit, jotka sisälti myös muita osia, mitä mulla tuolla on, niin oli 12 ja 96. Mikä tekee
tämänhetkisen kokonaissumman 213 ja 94, eli voidaan sanoa, että 214 euroa on tällä hetkellä sijoitettu tuohon autoon. Mutta eipä siinä. Tältä erää morjens.